tarvitsevat omistajan, joka huolehtii niistä. Omistajan, joka ei hanki niitä ainoastaan sivistyksen vuoksi. Kissojen varaaminen vaatii suurta harkintaa. Karanteenien pitäisi olla tyhjiä. Kaikki, mutta eivät ole. Toisin sanoen kissoja on niin paljon, että karanteenitkaan eivät riitä. Yhden pitää olla täällä ihan vapaana. Mutta muistakaa, jotkut ovat tavallisia, kuten taas jotkut arkoja. Jotkut taas voivat yllättäen synnyttää pentuja. Useampiakin. Mutta jos haluatte kuitenkin auttaa kissoja, mutta ette ole varmoja pystyäksenne siihen, niin ylhäällä ullakolla on kirpputori. Täällä on vaikka mitä tavaraa. Tauluja, hirveästi vaatteita. Täällä on astioita, pöytiä ja tuoleja, paljon DVDitä, kasetteja, hienoja astioita, lisää tauluja, peilejä, kaulakoruja, kahvinkeittimiä, tai mitä ne nyt onkaan. Täälläkin on lisää vaatteita, keinuhevonen. Täällä on lasten leluja. Täällä on lasten vaatteita, lasten DVDitä, kirjoja, leikki, joku. Ja myös leluja. Telkkarikin löytyy. Minä uskon, että näille kissoille vielä löytyy koti. Ja uskon, että tämä video on inspiroinut teitä. Ja vain te pystytte vaikuttamaan tähän, vaikuttamaan kissojen elämään ja vaikuttamaan siihen, että ne saavat omistajan. Ja vain te voitte tehdä sen.